Eilen julkaistiin ilmastopaneeli IPCC:n kuudennen arviointiraportin odotettu kolmas osa, jossa huomio on siinä kaikista olennaisimmassa asiassa, eli päästöjen vähentämisessä. Tekeekö Suomi osansa ilmastokatastrofin hidastamiseksi, ja olemmeko me ihan rehellisesti puhuen itse itsellemme asettamiemme tavoitteiden vauhdissa nyt keväällä 2022, kun meidän naapuri fossiilimahti Venäjä käy brutaalia hyökkäyssotaansa Ukrainassa? Siihen me yritetään vastata tässä noin tunnin mittaisessa pinnalla ohjelmassa, joka lähetetään suorana täältä Helsingin yliopiston tiedekulmasta. Tervetuloa kaikille täällä paikan päällä ja siellä netin ääressä. Minun nimi on Petja Pelli ja olen Helsingin Sanomien luontokadon kirjeenvaihtaja. Täällä minun seurassa keskustelemassa ovat professori Jyri Seppälä Suomen ympäristökeskuksesta. Tervetuloa. Kiitos. Soveltavan kaupunkimeteorologian apulaisprofessori Leena Järvi Helsingin yliopistosta. Kiitos. Tervetuloa. Ja sitten vielä agroekologian professori Juha Helenius niin ikään Helsingin yliopistosta. Tervetuloa. Puhutaan tässä keskustelun ensimmäisessä osassa siitä, että miten Suomi asettuu tähän IPCC-raportin maalaamaan globaaliin kokonaisuuteen. Ja ihan aluksi tämmöinen lyhyiden vastausten kierros. Raportti julkaistiin eilen. Osaatteko sanoa, että mikä siinä oli uutta tai mikä pisti silmään ehkä niin kuin Suomen kannalta ajateltuna tai oman osaamisenne kannalta ajateltuna, jos vaikka Jyri aloittaa? No tietenkin se, että me nähtiin se kokonaiskuva, että kiire on kiireempi kuin aikaisemmin oltiin kuviteltu. Ja sitten toisaalta niin kuin oman osaamisen näkökulmasta siinä oli erittäin mielenkiintoista, että tämmöinen kysyntälähtöinen niin kuin ratkaisujen ja palveluiden hyvin monipuolinen analysointi, joka siis tarkoittaa sitä, että me pystymme sitten niin kuin kulutuspuolella vaikuttamaan näiden päästöjen vähenemiseen nopeuttaen niitä, joka on mun mielestä erittäin merkittävä asia nimenomaan rikkaille valtioille. Leena. Joo, mä itse en sinänsä ehkä ollut yllättynyt siitä, että olemme jäljessä, ja jos me halutaan päästä siihen 1,5 asteeseen, niin on hankalaa ja paljon täytyy tehdä sen eteen, ei tietenkään edelleenkään mahdotonta ole. Ja sitten mikä itsestä tietysti omasta näkökannasta, niin oli tietysti se, että kaupungistuminen ja kaupungit oli ihan oikeutetusti nostettu siellä vähän isompaan rooliin, ja puhuttiin siitä, että mitä toimia siellä täytyisi tehdä, jotta sitten päästäisiin näihin päästövähennystavoitteisiin. Niin kaupungit oli ehkä isommassa roolissa kuin aikaisemmin näissä raporteissa on ollut. No joo, kyllä mä sen sanoisin näin. Ja myöskin ehkä isommassa roolissa kuin aikaisemmin oli maankäyttö ja maatalous, vai mitä sanot Juha? No kyllä se siellä minusta oli ainakin hyvin, eikä mitään isoja yllätyksiäkään ollut. Siellä oli aika tarkkaan koitettu arvioida niitä erilaisia potentiaaleja, mitä erilaisilla toimenpiteillä voitaisiin saada, esimerkiksi hiilensidontaa tai päästösäästöjä. Siellä ei ollut mitään yllätyksiä, mutta se oli kyllä siinä minusta ihan hyvin esille. Ja sitten raportissa oli, niin kuin tässä aikaisempi paneeli tänään jo ehti toteamaan tässä tämän raportin esittelyn yhteydessä, että siellä on myöskin nyt hyvin, ehkä aikaisempaa enemmän, tarkasteltu sitten toimenpiteiden yhteensopivuutta näiden kestävän kehityksen tavoitteiden kanssa. Niiden kaikkien monien muidenkin kuin ilmastokysymys. Ehkä biodiversiteetistä olisi voinut olla enemmänkin. Kyllä, mutta varsin kokonaisvaltainen näkökulma. Ja sittenhän siellä todettiin tällaisia perusasioita, kuten että kuluneen vuosikymmenen, eli 2010-2020 päästöt oli suuremmat kuin millään aikaisemmalla vuosikymmenellä. Ja 2019 maailman päästöt oli 54% suuremmat kuin vuonna 1990. Eli vaikka niin kuin näillä ilmastotoimilla on ollut vaikutusta ja monissa vähennyksissä on onnistuttu, niin sitten kuitenkin kulutuksen kasvu ja monenlainen päästöjen kasvu on tavallaan kumonnut näitä vaikutuksia. Että miten teille tieteentekijöinä vielä ihan nopea tämmöinen tunnekysymys, onko tämä turhauttavaa? Että tavallaan paljon on tehty, ihan oikeita asioita on tehty, mutta silti se yleissuunta on tämä. No jos aloitan tässä, niin no tietenkin se on ikävä todeta, että me ollaan edelleen tässä tilanteessa, että me ei olla päästy niin kuin päästöistä selvästi toiselle uralle, mutta toisaalta niin on siellä nähtävissä kuitenkin valonpilkkuja aika paljon, että tietyt asiat on toiminut ja tietyissä asioissa on niin kuin menty eteenpäin, niin kuin esimerkiksi näissä investoinneissa ja sitten nimenomaan esimerkiksi että tämä kulutusnäkökulmakin tuodaan nyt näin voimakkaasti esiin, niin antaa uusia mahdollisuuksia myöskin nopeuttaa sitten mahdollisesti tätä päästökehitystä. Et
kaiken kaikkiaan niin siellä on sekä myönteistä että negatiivista. Mikä Juhan ja Leenan turhautumisen aste? No kyllä tietysti turhautumistakin on ja semmoista ehkä vähän niin kuin pientä epätoivoa, että siitä, että me näissä kehittyneissä maissa, jotka päästämmekin eniten, niin meillä on kuitenkin sellaiset yhteiskunnat, että meillä on mahdollisuus, mä koen sen niin kuin paremmin, vaikuttaa täällä kotimaassa esimerkiksi ja tuntee, että niin kuin on semmoista optimismia ja motivaatiota sitä kautta, että täällä voi toimia ja saada näkyviä vaikutuksia. Mutta sitten tässä globaalissa kontekstissa, niin kun oma alani on tämä ruokajuttu, niin tulee just mieleen esimerkiksi se, että ne on aika kuitenkin kovia lukuja, mitä nähdään, että esimerkiksi tarvitsisi vaikkapa lihantuotantoa globaalisti kasvattaa, jotta se vastaisi kysyntää niin kuin globaalisti, koska monilla ihmisillä sitä liharuokaa ei vielä ole edes riittävästi lautasella. Puhutaan sen vähentämisestä. Sieltä syntyy semmoisia yhtälöitä ja kuvioita, että aika vaikea niin kuin helposti tarjota mitään ratkaisuja. Ja varsinkin, että kuka ne sitten tekee ja kuinka ne saadaan aikaiseksi. Miten varmistaa tasapuolisuus? Mites Leena? Kyllä mä tota sanoisin myös, että en mä ehkä turhautunut ole. Et mä itse myös koin sitä, että siellä on paljon niinku positiivista, mitkä oli mainittu siinä raportissakin, että siellä on kuitenkin niinku nimenomaan teknologiset kehitykset, mitä on paljon. Meillä on kehittynyt uusiutuva energiateknologia paljon. Samaan aikaan myöskin siellä puhuttiin digitalisaatiosta, mikä varmasti auttaa koko ajan ja tulee auttamaan entisestään tähän näin. Et, ja myöskin tietysti se oli mun mielestä positiivista, että vaikka edelleen kasvua on, niin se kasvu on vähän hidastunut verrattuna vaikka edeltävään 10 vuoteen. Totta, viimeisen 10 vuoden aikana kasvu oli sentään hidastunut. Niin, just näin, kyllä. No, lupasin, että puhutaan Suomesta tänään ennen kaikkea, niin raportin viesti tosiaan oli se, että me ei ehkä enää olla 1,5 asteen tahdista, ainakin että se on hyvin, hyvin vaikeaa. Pariisin lupauksia ei ole siis pidetty, mutta miten te nyt arvioitte Suomen suoriutumista? Et mehän ajatellaan usein, että me ollaan tässäkin asiassa se mallioppilas, mutta ollaanko me oltu se? Kuka haluaa aloittaa? No sanotaan näin, että Suomi on osa EU:ta ja EU on niin kuin asettanut meille tietyt tavoitteet. Nyt kun ajatellaan, että 2020 oli yksi EU:n tavoite, niin kuin taitekohta vuosi, niin Suomi meni just siitä rimaa hipoen. Että ei nyt voi sanoa, että siinä mielessä me oltaisiin niin kuin hirveän paljon tehty sen eteen, mitä enemmän kuin mitä EU meiltä edellyttää. Ja nythän meillä on 2030 tavoitteet ja johtuen siitä, että se päästötavoite on niin kuin vähän jyvitetty eri jäsenmaille bruttokansantuotteen mukaan, niin meillä on tietenkin aika, sanotaan EU-tasolla, niin aika korkea se kova kunnianhimoinen tavoite ja me tiedetään, kuinka vaikeaa se on nyt ollut niiden päätöksien tekeminen, että me varmistettaisiin se, että se 2030 tavoite EU-tavoitteiden suuntaan Suomessakin tulee sitten täytettäväksi. Et siinä mielessä mä sanoisin näin, että me ollaan kuitenkin tietenkin tässä EU-kastissa ikään kuin jouduttu semmoiseen tilanteeseen, että meidän päästöjä pitääkin vähentää enempi, mutta sillä, sanotaan uralla, me nyt yritetään mennä eteenpäin. Jotenkin, että EU sinänsä on edelläkävijä ja jollain tavalla EU-kelkassa sinnitellään. Mites Leena tai Juha, mitä kommentteja teillä tähän niin kuin Suomen mallioppilasimagoon, onko se paikkansa pitävä? Juha, ainakin olet kritisoinut jonkin verran sitä, että Suomessa olisi voitu tehdä enemmänkin maatalouden päästöjen vähentämiseksi, joka ei ole ihan kuitenkaan merkityksetön asia, että niin. Vähän laskentatavasta riippuen 10-20% päästöjä tulee sieltä. Joo. Yleisestikin voi todeta sen heti kanssa, mikä raportista ilmenee, että Pohjois-Amerikka on melko lailla niin kuin kyseenalaisella piikkipaikalla siinä per capita päästöissä, että Eurooppa ei ole siinä ihan huonossa tilanteessa, ja Suomi sitten tässä EU:ssa. Jos mä ajattelen tämän maatalouden ja ruoan sitä, kun meille kansalaisille on mahdollista toimia niin kuin energian säästämiseksi ja liikenteessä vähentää sitä päästöjä siellä puolella ja sitten tämä ruoka, ne on ehkä semmoisia isoja teemoja, jotka tulee lähelle, niin tämä ruokahomma ja se varsinkin alkutuotanto, jossa tietysti sit luonnollisesti syntyy suurin osa niistä ruoantuotannon päästöistä, niin sitähän on moni muukin kritisoinut, että sen tyyppinen niin kuin ehkä järjestelmämuutos, politiikkamuutos, joka liittyy esimerkiksi vaikka näihin tukiin, niin näyttäisi olla tarpeen, että
että saataisiin esimerkiksi just vaikkapa tukia. Sanotaan näin, että meidän maa- ja metsätaloustuottajajärjestö on niin kuin ollut sitä mieltä, että oikealla tukipolitiikalla, kohdentamisella, mahdollistamisella olisi päästy enemmän eteenpäin kuin nyt, jolloin niin kuin ihan EU-tasolla tilintarkastajat on antanut pyyhkeitä siitä, että nämä maataloustuet, jotka on EU-tasolla todella iso niin kuin investointi, niin että ne ei ole tuonut niin paljon hyvää tähän ilmastoasiaan, kun olisi ollut mahdollista. Eli pelkästään tuilla ohjaamalla tavallaan porkkanoilla ei ole päästy siihen, että maatalouden päästöt olisi juuri lainkaan laskenut? Ei, ja se heijastaa sellaista vaikeutta niin kuin muuttaa tämmöisiä rakenteita, mihin on totuttu, mitä erilaiset etujärjestöt sitten valvoo ja jotka koetaan hyvin vaikeiksi muuttaa. Nyt kun me eletään tämmöistä hurjaa sota-aikaa, niin me on nähty, ja ehkä koronankin myötä ehkä semmoinen yksi toiveikkuus voisi syntyä siitä, että me on nähty, että on mahdollista tehdä aika isoja muutoksia. Kyllä. Leena, kysyn sulta tämän kysymyksen itse asiassa tässä muodossa, kun olet kaupunkimeteorologi ja kestävien kaupunkien tutkija. Et miten esimerkiksi nyt Helsinki Suomen pääkaupunkina vertautuu muihin pääkaupunkeihin? Et onko Helsinki ilmastomielessä edistyksellinen? Joo, mä voisin ehkä sanoa yleisesti ottaen, että mun mielestä niin kuin Suomen kaupungit on aika hyvin, niin kuin, mä en voi sanoa herännyt, mutta on mukana näissä niin kuin päästövähennyksissä, ja niin kuin kaupungeilla on niitä ilmastostrategioita, ne aika kattavasti pyrkii ottamaan huomioon niin kuin, se, että miten saadaan vähennettyä päästöjä, tai sitten vastaavasti maksimoitua niin kuin hiilensidontaa vaikka kaupunkikasvillisuuteen. Mutta mitä tulee just Helsinkiin, niin kyllä mun mielestä Helsinki suoriutuu ihan hyvin, että tietysti ehkä ollaan vielä ne vaikeimmat kortit, varsinkin liikenteen suhteen, vielä jätetty käyttämättä, kuten just vaikka niin kuin tietullit, mitä vaikka Lontoossa on, tai Pariisissa, missä tuli nyt on tulossa tämä autoton keskusta, tai suunnitellaan sitä, että autoilua radikaalisti vähennetään keskustassa. Et kyllä mä vielä sanoisin, että tietysti Helsingillä on niin kuin, olisi vielä tehtävää myöskin, vaikka paljon on jo tehty. Mä luin tuosta vanhemmasta Hesarin jutusta, että teillä oli Hotelli Tornin katolla teidän yksi mittausasema. No se on ilmeisesti nyt ollut sit poissa käytössä remontin vuoksi vähän aikaa, mutta mitä nämä teidän omat mittausasemat Helsingissä kertoo tästä samasta kehityksestä, kuin mistä tämä IPCC-raporttikin puhuu? Näkyykö sielläkin tämä sama hiilidioksidipäästöjen kasvu esimerkiksi? Joo, eli meillä on tosiaan mittaukset sitä keskustassa Hotelli Tornin katolla, että sitten Kumpulan kampuksella. Ja niin molemmilla asemilla näkyy tietysti se, niin kun, että pitoisuudet nousevat, eli hiilidioksidipitoisuudet kasvaa ihan niin kuin kaikkialla maapallolla, niin myöskin kaupungeissa tietysti. Mutta se, mikä on mielenkiintoista, on se, että me nähdään kuitenkin niin kuin päästöissä vähennystä. Eli kun me mitataan sekä niin kuin pitoisuuksia että sit sitä niin kuin päästöä suoraan, niin meillä on ollut noin prosentin vähennys vuodessa meidän Helsingin keskustassa. Aha. Viimeiset niin kuin 2010 lähtien, ja se itse vastaa aika hyvin niitä, mitä Helsingin kaupunki raportoi, että mitä ne on vähentänyt niin kuin viimeisen 20 vuoden aikana. Että data ei valehtele kumpaakaan suuntaan. Ei, että ne on kyllä yllättävän yhtenevät itse asiassa. Kiinnostavaa, sanova Jyri. Jospa sanoisin tässä Helsingin puolesta se, että ainakin Helsingillä on kunnianhimoinen tämä päästötavoite 80% vuoteen 2030, ja siihen nähden se on aika ainutlaatuinen, ajattelen näin, niin kuin globaalisti pääkaupunkeja. Se on niinkin paljon, en joo, ole kuullut. Ja paljon se perustuu siihen, että tietenkin tämä Helsingin Energia sitten tekee sen tavallaan päästövähennyksen mahdolliseksi. Juhalla vielä tähän. No ehkä se, mikä tässä pidän tarpeellisena sanoa, on huomata se, että kun kaupunkien päästöstä puhutaan, niin se on just tätä kaupungin niin kuin infran tuottamista, ylläpitämistä ja lämmön tuottamista ja niitä asioita. Mutta sitten jos me ajatellaan kaupunkia niin kuin tämmöisenä ilmiönä, että siellä me ollaan me asukkaat, meitä on joku tietty määrä, niin ne meidän päästöt on kuitenkin eri asia. Ne syntyy esimerkiksi, jos puhutaan ruuasta, niin syntyy hyvin suurelta osin, yllättävän suurelta osin ulkomailla nykyisin, koska me tuodaan paljon ruokaa, ja silloin pitää niin kuin tarkastella tuommoisia elinkaarisia päästöjä. Että tavallaan se, että juuri tässä Helsingissä ehkä vähän päästöt, mikä on hyvä uutinen tietenkin, että päästöt vähenee ja Helsinki pystyy tuottamaan meille tämän ympäristön niin kuin vähemmillä päästöillä, niin se on hyvä asia. Mutta sitten jokaisen yksilön tahollaan pitää myöskin olla
jossain määrin ainakin selvillä siitä, miten ikään kuin sen oman kulutuksen, se niiden palvelujen ja tuotteiden, mitä käyttää, niin mitkä on niiden elinkaarisia päästöjä, missä ne syntyy, ja joku käsitys siitä, ja minkä kokoisia ne on, ja miten niihin voi omilla valinnoilla vaikuttaa. No ennen kuin mennään vielä syvemmälle siihen, että mitä Suomi nyt tekee ja jättää tekemättä, niin otetaan pari kysymystä ihan liittyen tähän maailmantilanteeseen, jossa Suomikin näitä toimiaan tekee. Siis nyt on sota meneillään Euroopassa, ja se aiheuttaa monenlaista huolta ja keskustelua, ja samaan aikaan raaka-aineiden hinnat nousee, varsinkin bensahinnan nousu on herättänyt selvästi Suomessakin suuria tunteita. Eli tavallaan tällaisiakin reaktioita, jotka ei välttämättä niin paljon luo toivoa siitä, että nopeasti pystyttäisiin esimerkiksi fossiilisista irtautumaan. Niin, mutta miten te arvioitte tätä ympäristöä, jossa nyt Suomi näitä päästövähennyksiä yrittää tehdä? Voiko tässä olla jotain hyviäkin puolia, huonoja puolia näiden nopeiden toimien kannalta? No, mä voisin sanoa, että hyvä puoli on se, että kyllähän tämä on tavallaan tuonut esiin se, mitä tarkoittaa, että me ollaan fossiilisiin polttoaineisiin hyvin pitkälle sitouduttu. Ja jos me oltaisiin tässä vihreässä siirtymässä pidemmällä, niin tämä olisi helpompi nyt tämä tilanne, mihinkä me ollaan kohdattu. Tietenkin ehkä huono puoli on se, että tässä on nyt ikään kuin se tilanne, että me, koska energiahinta on korkealla, ja samoin materiaalien hinta on korkealla, niin se johtaa helposti semmoiseen tilanteeseen, että nyt ihan kun aletaan tukea tätä tilannetta, että ihmiset vallitsevaa tilannetta, ja jossain mielessä saattaa rahat mennä nyt vähän väärään paikkaan, kun se raha pitäisikin ohjautua siihen, että ihmiset pystyisivät sitten jatkossa toimimaan entistä vähähiilisemmin. Toisaalta on taas kova poliittinen tahto nyt irtautua fossiilisesta ja Venäjän energiakahleista. Oliko Juhalla tai Leenalla tähän vielä pointteja tähän toimintaympäristöön? No ehkä kyllä itse ajattelen niin, että tässä tilanteessa on näitä niin kuin hyviä puolia, jos näin on lupa edes sanoa, mutta just se, että nyt on, mä tuun taas tähän oman teemaan, joka niin kuin maatalous ja ruoka, ja on havahduttu siihen, että mitä se keskinäisriippuvuus sit näissä ihan elintärkeissä asioissa oikeastaan merkitsee, ja tämä globaalin järjestelmä, mikä meillä on ollut, ja olisiko hyvä katsoa tätä huoltovarmuuden näkökulmasta ja rakentaa sitä niin, että sit samanaikaisesti voitaisiin niinku tuottaa tämmöistä sietävää, huoltovarmaa ja ilmastoystävällistä tapaa tuottaa esimerkiksi ruokaa. Ja silloin ehkä niinku nostaa sitä omavaraisuutta niin siltä osin, kun se ei ole toteutunut. Tähän liittyy hyvin paljon tämä panostuotanto, mistä me ollaan oltu riippuvaisia myöskin niinku Venäjän fossiilisista varoista, esimerkiksi lannotetuotannossa, joka on tapahtunut siellä, tyyppilannotetuotanto esimerkiksi, niin kuin se raaka-aine on tuotettu Venäjällä. Ja siellä toki ne päästötkin on sitten tapahtunut, mitkä siitä tulee aika suht isot päästöt, mutta nyt meillä on selvästi tässä semmoista boostia, että me voitaisiin päästä niistä nyt eroon sitten. Mutta mä jaan kyllä sen huolen, että nämä tämmöiset tukitoimet ja se rahoitus, mikä ohjataan tähän niin kuin yhteiskuntaan sitten, että eri sektoreilla voidaan ottaa nämä iskut vastaan, niin siinä on nyt suuri vaara kyllä siitä, että ne ei ehkä mene näiden ilmastotavoitteiden ja muiden kestävyystavoitteiden kanssa ihan yhteensopivasti. Että se on tosi tarkka paikka politiikassa ja hyvin ajankohtainen. Kyllä. No, otetaan vielä tähän tämän osiaan ihan viimeisenä nopeana kierroksena se, että monella saattaa ehkä edelleen olla se olo, vaikka näitä IPCC-raportteja on tullut jo monta, ja niissä aina soitetaan hälytyskelloja vähän kovempaa kuin edellisessä. Siis monella saattaa silti täällä olla sellainen olo, että me ollaan jokseenkin turvassa. Ihan sen takia, että mä ajattelen, että Suomi on suht kylmä ja pohjoinen maa, mutta todellisuudessahan asia ei ole näin, vaan me ollaan kytkeydytty maailmaan ja näihin ongelmiin mitä suurimmassa määrin. Mutta mä haluaisin kuulla teiltä, että mistä ilmastonmuutoksen vaikutuksista täällä Suomessa te olette eniten huolissanne? Varsinkin jos nyt ajatellaan, että pysyttäisiin sillä 3 asteen radalla, johon nykytoimet johtaa. Vastaan. No siis mä itse ehkä henkilökohtaisesti kaupunki-ilman tutkijana niin on huolissani lämpöaalloista. Että me tiedetään se, että kesän lämpöaallot tulee intensifioitumaan, niistä tulee pidempiä, niistä tulee pahempia. Ja meidän infraan ja rakennuksia ei ole suunniteltu sitä lämpöä vastaan. Ja se vuorostaa lisää ilmastointien tarvetta ja edelleen energiankulutusta. Että mä oon kyllä siitä lämmöstä huolissani. No sanoisin näin, että jos ajattelee niin kuin
miten sää muuttuu Suomessa, niin meillä on näköpiirissä kuitenkin tämä sadan takia lisääntyy tiettynä ajankohtina talvikuukausina. Myöskin rankkasateita tulee lisää, tulee esimerkiksi kaupunkien huuleveden ongelmat. Talvella saattaa lumikuorma olla aikamoinen ja niin edespäin. Mutta ehkä sanoisin kuitenkin, että kun ajattelee, että miten ilmastonmuutos tällä hetkellä kohtelee maapalloa, niin meillä on tällä hetkellä monia maita, joilla on todella huono tilanne jo ja tulevaisuusnäkymät on huonot. Ja pitkällä juoksulla näen, että kaikki on naimisissa toistensa kanssa ja juuri mihin Juhakin on viitannut, että kun me kuitenkin olemme niin riippuvaisia tietyistä panoksista ulkomailta ja siellä tapahtuvat häiriöt ilmastonmuutoksen seurauksena heijastuu kyllä sitten meillekin päin. Ja pahimmassa tapauksessa sitten jopa niin, että pakolaisia tulee tosi paljon tänne, missä meillä kuitenkin säilyy nämä elinmahdollisuudet ainakin jonkin aikaa parempana kuin muualla. Joo, mä pitäydyn tässä ruokamaataloustematiikassa, kun se on oma ala, ja ehkä huoli on tietenkin siinä, että me ollaan ehkä ihan edes selvillä, minkälaisia sopeutumistoimia pitäisi tehdä näiden ilmastonmuutoksen hillinnän lisäksi. Onneksi nyt on kuitenkin niin, että pääosa näistä hillintätoimista, mitä on esitetty ja mitä raportissakin on lueteltu, niin ne eivät ole ristiriidassa tai vaan tukevat sitten sellaista niin kuin satovarmuutta esimerkiksi maataloustuotannossa. Ja on niin kuin mahdollista tehdä sekä sitä sopeutumista että sitten hillintää samanaikaisesti. Se, missä maatalous tarvitaan sopeutumista, on tämä lisääntyvät kevätkauden kuivuudet ja sitten syyskauden huonontuneet sadonkorjuuolot ja ylipäätänsä niin kuin lisääntynyt äärevyys, kasvukausien väliset erot kasvaa ja on niin kuin huolta siitä, että tämän tyyppisiä, niin kuin esimerkiksi viime kesä niin kuin osittain monille maatiloille, lähes katovuosi, että tulee tämmöisiä katovuosia. Meinasin just nostaa tuon, että kun itsekin olen ajatellut pitkään, että jos nyt joku hyvä seuraus on ilmastonmuutoksesta Suomessa, niin se on se, että kasvukaudet pitenee ja ruoantuotannon mahdollisuudet paranee, mutta viime kesänä kävikin niin, että sato oli 30% huonompi kuin 2000-luvun keskiarvo, eikä ollut näin kuivuuden. Kyllä. Ja sitten kun vähän biologiaa kaikki kertaalleen mielessä, niin muistetaan se, että kasvit, tämä ilmastonmuutos ei vaikuta tähän kokonaissäteilyyn. Se pelkkä lämpötilan nousu ei kasveja välttämättä auta, että se voi olla joskus jopa huono. Jos tulee keskikesän helteitä, niin silloin tämä yhteyttämisen prosessi, joka kartuttaa siis sitä satoa, niin se heikkenee kasveissa. Nekin ikään kuin, ei ne hikoile, mutta ne joutuu tukalaan asemaan. Ja se säteily, kasvukauden tulosäteily, niin jos pilvisyysolosuhteet jopa niin kuin heikkenee, että on enemmän pilvistä, niin jopa tulosäteily jopa vähenee, että se on kuitenkin se ratkaiseva. Tämän ruoantuotannon kone on tämä yhteyttäminen, joka perustuu sen auringon tulosäteilyyn. Meidän päivänpituus ei muutu, meidän kokonaissäteily ei muutu. Hyvä muistutus. Tässä keskustelun seuraavassa osiossa tulemme sitten sukeltamaan hieman syvemmälle vielä siihen, että mitä Suomessa yritetään ilmastokriisi hidastamiseksi tehdä. Eli Suomi on luvannut olla hiilineutraali vuonna 2035, mikä on kova tavoite. Tässä keskustelun toisessa osiossa me puhutaan siitä, että mitä tuohon tavoitteeseen pyrkiminen vaatii esimerkiksi meidän liikenteeltä, energiatuotannolta, ruokajärjestelmältä ja kaupungeilta. Mukana keskustelemassa on Jyri Seppälä Suomen ympäristökeskuksesta, kaupunkimeteorologia apulaisprofessori Leena Järvi Helsingin yliopistosta ja Juha Helenius, myöskin Helsingin yliopistosta agroekologian professori. Eli jatketaan, poraudutaan vähän syvemmälle nyt siihen, että mitä Suomi tekee ja ei tee. Mä kysyn aluksi Jyriltä, että ihan näin suoran kysymyksen, että uskotko ihan todella, että Suomi on hiilineutraali vuonna 2035? Onko se satu? Kyllä mä uskon, että Suomi on. Meillä on kuitenkin siinä suhteessa hieman parempi tilanne kuin monella muulla, koska toivon mukaan metsiämme hyödynnämme kuitenkin maltillisesti ja se takaa sen, että meillä on isot hiilinielut ja tämä hiilineutraalisuus tarkoittaa siis sitä, että meidän päästöt ja nielut on tasapainossa. Ja siinä mielessä mä oon hieman erilaisessa tilanteessa kuin joku muu maa, jolla ei ole tämmöisiä metsänieluja.
niin niillä on sitten jo ihan eri niin kuin kunnianhimo, kun puhutaan hiilineutraalisuudesta. Sitten mun pitää sanoa se, että se päästöpuoli, ne fossiiliset päästöt ja tämmöiset prosessiperäiset päästöt, kun me seuraamme nyt näitä EU:n meille asettamia tavoitteita, ja me pärjäämme sitten niissä, niin me olemme sillä itse asiassa meidän hiilineutraalisuustiellä, kun samalla huolehdimme sitten vielä, että nämä meidän metsänielut pysyvät EU-tavoitteiden mukaisina. Näin se vaan on. No, missä asioissa Suomi on aidosti edistynyt ja missä taas on jääty jälkeen siitä toivottavalta uralta? Mä voin jatkaa tässä näin, että tietenkin vaikka mä tuossa sanoin ja uskon, että ollaan hiilineutraali 2035, niin onhan meillä tosi isoja juttuja, että me saadaan todella ne päästöt sellaiseksi, jota EU:kin meiltä edellyttää. Ja tässä esimerkiksi liikenne on hyvä esimerkki siitä, että siinähän me ei olla edetty läheskään niin kuin pitäisi. Nyt meillä on sitten 2030, meidän pitäisi niin kuin puolittaa päästömme vuoteen 2005. Nähden, ja sehän tiedetään, kuinka paljon se on jo keskusteluttanut meillä. Mutta todellisuudessa, jotta me pääsemme niihin EU 2030 niin kutsut taakanjakosektoriin, mihin liikennekin kuuluu, niin liikenne on ehkä semmoinen alue, missä meidän pitäisi itse asiassa saada vähän enemmänkin päästöjä vähemmäksi. Koska maatalouspuolella näyttää siltä, että siellä ei oikeastaan päästä kunnolla eteenpäin. Ja silloin jostain ne päästöt pitää syntyä. Aivan. Päästövähennykset syntyä ja liikenne on sitten tämmöinen varaventtiili. Mutta sitten noin muuten sanoisin näin, että ehkä nämä osa-alueet sitten, missä ei ole edetty, niin on sitten, sanotaan näin, että esimerkiksi työkoneet, tämän kaltaiset päästöt, sitten meillä on esimerkiksi joku pien teollisuus, lämpölaitokset, aika turvepainosteisia vielä, niissä ei ole edetty sopivalla tavalla. Mutta maatalous on nimenomaan se ehkä akilleen kantapää, että jos sieltä saataisiin vähän enemmän, päästäisiin helpommalla monessa muussa sektorissa. Niin vielä sanaselityksenä tuohon tuo sanahirviö, tuo taakanjakosektori. Eli eikö se ole näin, että on niinku tämä päästökaupan alaiset päästöt, missä on sitten mitä tuolta piipuista tupruttaa teollisuudesta, ja sitten taakanjako on sitten moni muu asia, eli maatalous ja liikenne ja rakentaminen ja näin poispäin. Taakanjakosektori on siis se termi, jolla kuvataan kansallisia päästövähennystavoitteita, mitä EU on asettanut. Sitten meillä on päästökauppasektori ja siellähän on päästöoikeudet ikään kuin hoitaa sen sillä tavalla, että jos jossakin teollisuuslaitos päästää vähän enemmän, niin se ikään kuin saa kuitattua sen tilanteen sillä, että se ostaa päästöoikeuksia enemmän. Ja sillä tavalla niin kuin EU-tasolla niin kuin tämä etenee. Mutta tämä taakanjakosektori on siinä mielessä, että siellä on sellaiset kansalliset vähentämistavoitteet. Ja sinne tosiaan kuuluu liikenne, siis maatalous, ei tämä maankäyttösektori, jätehuolto, työkoneet ja sitten tämmöiset kuin F-kaasut. Ja sitten vielä tämmöiset niin kuin pienteollisuus ja pien niin kuin tavallaan energiatuotantolaitokset, jotka ei kuulu päästökaupan piiriin. Onko sulla Leena tuohon, kun Juri sanoi, että liikenteessä ei ole vielä tapahtunut niin paljon kuin voisi, niin kaupunkien näkökulmasta kommenttia siihen, että miksi näin on, miksi liikenne on niin vaikea? Kyllä mä koen myös, että liikenteessä on vielä tehtävää, mutta ehkä mä sanoisin niin, että monelle ihmiselle autoilu on arka ja henkilökohtainen paikka vielä tänä päivänä, mikä on varmaan siellä taustalla, minkä takia ehkä niin kuin ihan vielä kaikkea ei ole tehty, vaikka paljon on jo tehty ja tehdään koko ajan. Ja kyllä mä itse koen myös sen, että sähköistymisellä ja niin kuin digitalisaatiolla varmasti vielä päästään niin kuin suurempiin päästövähennyksiin ja tietysti sillä kaupunkisuunnittelulla. Niin ei kai nyt, vaikka sähköautoista paljon puhutaan, niin hyvin pieni osuushan se vielä on Suomen autokannasta. Se olisi hyvin pieni, mutta nythän ihmisillä olisi todella suuri halukkuus ottaa niitä käyttöön, mutta niitä ei tahdo saada tällä hetkellä. Odotusajathan on ihan melkein vuoden pituisia tietyissä merkeissä. Ja sitten ongelmana on globaali puute näistä komponenteista. Eli samaan aikaan, kun meidän pitäisi siirtyä tähän päästöttömään liikenteeseen, niin meillä on vastassa se, että tämä Ukrainan kriisi, kaikki ne lieveilmiöinä merkitsee sitä, että meillä on tietyistä metalleista pulaa, nikkeli, koboltti, jota käytetään akkuteknologiassa.
ja ne jarruttaa tällä hetkellä tätä päästökehitystä liikenteessä. Meillä saattaisi olla huomattavasti nopeampi siirtymä Suomessa, jos me saataisiin niitä, sanotaan, vähäpäästöisempiä autoja siihen tahtiin, mitä jo tällä päivänä kuluttajat haluaisi, mutta tämä on nyt se realiteetti. No Juha, kuinka iso tämä maatalouden osuus nyt sitten Suomen päästöistä tai laajemminkin ajateltuna maatalouden ja maankäytön osuus on? Luin jonkin verran tuota IPCC-raporttia, siinä oli tätä puolta niin kuin globaalistikin nostettu, joo, ehkä enemmän kuin ennen, että miten vaikka siinä nostettiin esimerkiksi, että miten Afrikassa ja Latinalaisessa Amerikassa tehdyt maankäytön ratkaisut, kuten metsäkato, niin vaikuttaa tähän globaaliinkin kokonaisuuteen aika paljon, mutta samalla siitä huomasi sen, että ne on jo selvästikään helppoja asioita laskea, että niissä käyrissä oli valtavat virhemarginaalit, mutta miten tämä Suomessa hahmottuu? No, me ollaan aika sen kuitenkin lähellä niitä globaaleja lukuja Suomessa. Mun mielestä se maatalouden tilastokategoriaan menevä osuus päästöistä, olisiko 14%, ihan näistä ihan sata varmaan, mä luulen, että se on siitä luokkaa se 14%. Sitten kun siihen otetaan tämä meidän maan käyttötilastoluokka mukaan, niin sitten se tulee vähän sieltä energiasektorilta vielä, mutta niin sitten se nousee jo sinne jonnekin noin neljännekseen, 25%. Mutta onko siellä asioita, ja voitte muutkin nyt, mä haluaisin kuulla, että onko tavallaan semmoisia matalalla roikkuvia hedelmiä, joita Suomi voisi vielä poimia, että saataisiin nopeasti näitä päästöjä vähennettyä. Mutta jos aloitetaan maataloudessa, että onko siellä semmoisia keinoja, jotka voisi hyvinkin ottaa käyttöön? Kyllä. Että kyllä siinä niin kuin mun mielestä nyt voisi olla vähän optimistinenkin täälläkin kotimaassa. Että siis ensinnäkin maatalous on sinänsä vähän vaikea, koska paljon on puhuttu siitä ruokavaliomuutoksesta. Mut mulla on siinä niinku muttaa, koska mun mielestä jos tehdään järkevää globaalityöjakoa, niin Suomessa olisi hyvä meidän vesivarojen takia. Vesikin on yksi näkökulma, ulottuvuus, ei ainoastaan ilmasto. Meillä on käsittämätön luonnonvara niinku vedessä verrattuna moniin muihin maihin. Tietysti ollaan globaalisti pieniä, mutta me voitaisiin tuottaa niinku lypsykarjatalous olisi niinku, ne on niitä just niitä märehtiöitä, jotka tuottaa metaania. Lypsykarjatalous voisi meillä olla paljon suurempaa kuin meidän oma kulutus, jos me niin kuin globaalisti oikeudenmukaisesti käyttäisiin vesivaroja ja vietäisiin niille alueille, jossa nyt on paljon karjataloutta, joka perustuu fossiilisten vesivarojen ja kestämättömään vesivarojen käyttöön. Tämä on aika pitkä päättely, enkä ehkä yritän nyt avata tässä sitä, mutta ehkä joku sai jo vähän kiinni. Mutta siis, että siellä maatalous, siellä on metaani näistä märehtiöistä, joka syntyy siis pötsikäymisessä, siellä nautaeläimen ruoansulatuksessa, jonka se röyhtäisee. Ja vaikka se tuntuu jotenkin hassulta, niin se on aika iso osuus. Mm-hmm. Sitten siellä on näitä peltomaiden dityppioksidipäästöjä, jotka on sitten toinen iso. Eli oikeastaan maatalouden, karkeasti voi sanoa näin, että ne maatalouden tilastoksikon päästö on metaania ja dityppioksidia. Siellä on pikkusen hiilidioksidia jostain kalkituksesta. Mutta sitten jos me otetaan siihen mukaan, niin kun pitää ottaa se maankäyttöpuoli, niin siellä on semmoinen matala roikkuva hedelmä. No, me ollaan seurattu, mitä turvetuotannon, miten vaikea tämä tuskasaa se oli poliittisesti, mutta siinä päästiin kuitenkin eteenpäin. Niin samalla lailla nyt sitten tämä turvemaiden viljely, se on yksinään yhtä paljon kuin se maatalouden tilastoluokan palkki siellä päästössä, ja sitten sieltä maankäytöstä tulee vielä muutakin, että tulehan niitä turvemailta toki sit niiden viljelystä dityppioksidikin, mutta se on se hiilidioksidipäästö, mikä syntyy siitä, kun se turvemaan turve maatuu, eli hajoaa mikrobiologisesti takaisin ilmakehän hiilidioksidiksi. Ja sen takia siitä puhutaan niin paljon sitä turvemaiden, mitä niille tulisi tehdä, turvepellolle siis. Eli pitäisikö niillä lopettaa viljely yksinkertaisesti? No, se olisi sellainen, ehkä niin kuin, ei se nyt matala rokkuvahelma sillä tavalla, että se, niin kuin sanoin, niin turvetuotannon kaikilla on mielessä ja muistissa, miten hankala se turvetuotannon niin kuin lopettaminen oli. Mutta vaikutus olisi iso. Vaikutus olisi erittäin iso, ja tietyssä mielessä se niin kuin näyttäisi vähän suht helpolta. Mutta nämä asiat on sellaisia, että ne, meillä on sellaisia viljelijöillä, joilla on lähinnä vain turvemaata, ja se on ihan samalla lailla hirveän iso elinkeinokysymys heille kuin näille
turvetuottajille, joita haastateltiin televisiossa silloin, kun tästä turvetuotannosta sitä ruvettiin ajamaan alas. Eli se on oikeasti todella tukala asia. Ja sitten siellä on sellaisia, niin kuin, että sen sijaan, että kaikki nämä ennallistettaisiin nämä turvepellot niin kuin soiksi, mikä olisi kaikkein tehokkain tapa pysäyttää ne päästöt, niin siinä on sitten sellaisia välimuotoisia toimia, esimerkiksi lisätä, vähentää sitä osuutta turvepeltojen viljelyalasta, joka on yksivuotisten kasvien viljelyssä, jolloin siellä on myös se vaihe aina siinä viljelykierrossa, jolloin se turve on niin kuin paljaana, jolloin se hajoaa nopeammin kuin jos siinä olisi vaikka pysyvä tai lähestulkoon pysyvä monivuotinen nurmi kasvaisi, vaikka rehunurmi tai vaikka bioenergianurmi. Niin joo, siellä on, ja sitä on paljon tutkittu. Meidän luonnonvarakeskus on tehnyt paljon selvityksiä. Tavallaan aika hyvin tiedetään, puhuttu kostekoviljelystäkin, siellä on tämmöisiä innovatiivisempiakin tapoja, miten voitaisiin uudestaan käyttää, mutta miten se saadaan aikaan nyt sitten se muutos, niin siitä mä en ehkä joku muu osaa sanoa, mutta mä uskon, että se on poliittisesti todella, todella vaikea. Oliko Jyrillä tähän? No ehkä mä sanoisin näin, että varmaan Juha sen tietää, että paljon se riippuu myös siitä, että miten EU ikään kuin tunnistaa nämä turvepellot, että miten niitä voidaan tukea niistä ikään kuin poistumista, esimerkiksi tämä kosteikkoviljely, minkä mainitsit. Mutta ehkä haluan tässä suoda semmoisen niin kuin ison jutun kuitenkaan liittyy näihin turvepeltoihin vielä. Juha sen tietää, mutta otan tässä esiin se, että kun meillä kuitenkin tämä sanotaan maitotalous on vähän pohjoisemmassa Suomessa, niin meillä on se ikävä piirre, että meillä on vesiensuojelu ikään kuin rajoitteet, jotka ikään kuin johtaa siihen, että tietty määrä vaan lantaa saa laittaa peltoon. Ja nämä sitten karjatilalaiset, niin ne on niin kuin viedään, dumppaa sitä ylijäämä ikään kuin lantaa niille suometsilleen ja raivaa niitä tämmöiseen käyttöön. Plus sitten, että niin kuin Juha sanoi, niin kun sitä omaa maata on siellä sanotaan suoalueella, niin niitä raivataan myös pelloiksi. Meillä on itse asiassa nyt tästä, Suomessa on tämmöinen niin kuin metsätuho. Suomi on muuten melkein niitä ainoita Euroopan maita, missä vielä on tätä metsätuhoa, eli me niin kuin hävitämme metsää. Ja pellon raivaus on yksi keskeinen tekijä tässä. Yksi on sitten myöskin yhdyskuntarakentaminen, mutta pellon raivaus on suurempi. Ja jos tästä päätäisi eroa, niin se olisi erittäin nopea keino päästä niin kuin päästöistä alaspäin. Se merkitsisi myös sitä, että niitä turvepeltoja ei olisi sitten tulevaisuuden riesana. Että siinä on niin kuin tavallaan että heti päästövähennyksiä, mutta myös sitä, että ne ei olisi jatkossa meidän riesana. Tämä on iso kysymys ja niin kuin sanottu, niin tässä on poliittista vääntöä ollut, mutta edelleen me ollaan tässä tilanteessa, että näin vaan tässä Suomessa mennään eteenpäin, että ne maanviljelijät ikään kuin katsovat sen asian vähän niin kuin omasta näkökulmasta. Ymmärrän hyvin, silloin ne yhteiskunnan pitäisi keksiä joku keinon, että tämä pysähtyisi tämä tilanne. Nyt hallitus esitteli uusia ilmastotoimia tuossa ihan hiljattain, joista Suomen ilmastopaneeli ei ollut niiden mittakaavasta täysin vakuuttunut. Yhtenä toimena siellä oli, että ilmastolaissa velvoitettaisiin kunnat tekemään tämmöiset omat ilmastosuunnitelmat, että mitä kunnat ja kaupungit voi tehdä. Mitä siellä, Leena, oikeastaan niin kuin kaupungin tai kunnan päätösvallassa on sellaista toimea, jolla oikeasti voisi olla vaikutusta? Ja kyllähän siellä on, että ihan niin kuin IPCC-raportissakin nostettiin kaupungit tosiaan esille, niin nyt mä voisin vaikka ensimmäisenä mainita sen, että just vaikka nämä niin kuin hiilinielujen maksimoiminen kaupunkialueilla, että se on nostettu siellä esiin, ja mun mielestä niin kuin myös Suomen kaupungeissa, tai siinä niin kuin ilmastolaki, mikä se tuli, siis se ehdotelma, mikä oli kommentoitavana, niin siellä on jo mainittu just se, niin kuin, että kaupunkien pitäisi tehdä nämä suunnitelmat, ja mikä on hyvä asia, ja mun mielestä, se on hyvä asia, mutta siellä kuitenkin puuttuu mielestäni konkreettiset keinot, että millä sitä mitä siellä pitäisi olla sitten, että kaupunkien ilmastosuunnitelmissa. Niin kovin paljon työkaluja ei annettu, että annettiin enemmänkin velvoite vaan joku suunnitelma. Niin mutta mun mielestä sieltä puuttuu sellaista niin yksityiskohtaa, ja mitä on myöskin siis kommentoitu. Ja niin sitten vielä toinen asia, mitä mä voisin sanoa, niin oli myös se, että kyllä niin kuin kaupungeilla on aika paljonkin keinoja. Että tässä mä voisin vaikka nostaa vaikka Helsingin esimerkiksi tästä ilmastovahdista. Että siellähän pystyy niin kuin netissä seuraamaan yli 100, onko se 140, miten monta siellä on toimea, ilmastotoimia, mitä Helsinki tällä hetkellä tekee, ja seuraamaan niitä, että miten ne edistyy Helsingissä. Ja tuosta
tai nielujen lisäämisessä kaupungissa, tarkoittaako se siis käytännössä sitä, että olisi enemmän puita ja vihreää myös kaupungissa? Ei se ole pelkästään vaan niinku sen massa, vaan ihan niinku jopa siinä, miten ne rakennetaan. Et me tiedetään asia, mikä me usein jätetään huomioimatta kaupunkialueella, on se maaperä. Ja sekin rakennetaan, maaperä rakennetaan, ja siinä on keinoja. Ja sillä on yllättävän iso vaikutus se, että miten se maaperä rakennetaan, mistä se rakennetaan, onko se kiertotaloutta hyödyntäen vai uusista raaka-aineista, niin sillä pystytään aika paljon vaikuttamaan siihen, että miten se hiili sitoutuu siihen maaperään. Kiinnostavaa. Oliko Jyri vielä? Sen verran tuohon vielä tuohon kaupunkijuttuun, kun sattuu olemaan yksi mun alue kanssa siinä mielessä, että koska Suomessa on aika paljon nyt edelläkävijä kaupunkeja, niin sieltä löytyy kyllä hyviä esimerkkejä, ja ennen kaikkea mikä on tärkeää huomata on se, että kaupunki itse yleensä pystyy ehkä joku 10% päästöihin, niin kuin sen alueensa päästöihin vaikuttaa. Ja siellä on ne asukkaat ja yritykset, elinkeinoelämä, niin kaupungilla on mahdollisuus luoda niitä tietynlaisia edellytyksiä, että he pystyvät toimimaan paremmin. Esimerkiksi kaavoitus on just se keskeinen keino. Ja tässä suhteessa keinoja kyllä on, kunhan vain ne otetaan käyttöön, ja monet kaupungit on kyllä ottanutkin, mutta toivon mukaan kaikki 300kin kuntaa Suomessa tavalla tai toisella ottaa enää huomioon. Mun tekisi mieli tähän kaupunkikeskusteluun tuoda sellainen näkökulma, jota en väitä, että olisin perusteisesti tutkinut, mutta mulla on sellainen tutina, että nämä kestävyysratkaisut ei ole riippumattomia tästä niin kuin siitä rakenteesta, mitä me luodaan niin kuin asumiselle. Ja nämä isot kaupungit, niissä on, jos omakohtainen kokemus, niin mä olen hyvin pitkään asunut Helsingissä, opiskellutkin täällä ja ollut työssä täällä hyvin, hyvin pitkään. Nykyään asun semmoisessa pienessä maaseutukaupungissa kuin Mikkeli. Ja mä en ole huomannut, että mä olisin vailla mitään palveluja. No mä en ole enää nuori mies, siellä ehkä yöelämä on yhtä vilkasta kuin mitä silloin tuli kulutettua opiskeluaikana, mutta siellä mä pääsin niin kuin 15 minuutissa polkupyörällä kaupungin laidalta laidalle ja pääsin joka paikkaan melkoisen helposti. Se koko jo itsessään, se koko rakenne on sellainen, että se niin kuin minusta tekee helpommin. Esimerkiksi se on niin kuin mahdoton juuttua ruuhkaan, jos omalla autollakin lähtee. Sitten kun meillä on tällainen oikein iso metropoli, me on aika paljon tehty tähän sellaista rakennetta, joka niin kuin tahtomasti luo tilanteita, jotka lisää sitä per capita päästöä. Vaikka sitten usein sanotaan, toki sitäkin varmaan on laskettavissa, että on halpaa laittaa ihmiset asumaan päällekkäin betonilaatikoihin ja minimoida sitä per capita päästöä ja näin, mutta että tätäkin voisi vähän miettiä, että missä määrin yhdyskuntarakenteen suunnittelu, tämä spatiaalinen, tämä tilan käyttö tämmöiselle isolle tai siis suomalaisia on nyt niin kauheasti ole, mutta kuitenkin, että miten ihmiset asuu ja asutetaan ja miten suunnitellaan ja kaavoitetaan ja minkä kokoisen, mikä olisi ihanteellinen kaupunkikoko, niin sitäkin olisi hyvä, jos joku vähän penkoisi ja tutkisi ja miettisi. Onko Leenalla vielä kommenttia tähän, että onko hyvä rakentaa mahdollisimman tiiviisti vai päinvastoin jotenkin hajauttaa, vai tuntuu, että tässä on niin kuin ristiriitaisia voimia siinä suhteessa? Kyllä tutkimukset kuitenkin tukee enemmän sitä, että tiivis rakentaminen vähentäisi kasvihuonekaasuja. Per henkilö? Per henkilö, joo. Ainakin energian käytössä. Oliko Jyrillä? Niin mä vielä sanoisin, niin kuin Leena tuossa sanoikin alussa, että IPCC-raporttihan niin kuin tavallaan näkee tämän kaupungistumisen tietyllä mahdollisuutena, että siellä pystytään ottamaan ne ratkaisut käyttöön mahdollisimman laajasti. Siinä mielessä, niin kuin sanoit, niin tiede kyllä ja artikkelit ikään kuin puoltaa sitä, että tämmöinen keskitetty toiminta on tehokkaampaa. Ennen kuin mennään tuohon kolmanteen osioon, niin vielä varmaan voitaisiin jonkin verran puhua kuluttamisesta ja energiantuotannosta. Tuossa raportissa sanottiin, että kysyntäpuolen ratkaisut, eli ihan se, miten me kulutetaan ja minkälaisia kulutusvalintoja me tehdään, että niillä voisi vähentää globaaleja päästöjä 40-70%. Mitä te siitä ajattelitte? Tämä on tämä ikuisuuskysymys, mutta mitä te ajattelette kuluttajan vastuusta siitä, että mitä valintoja me tehdään? No, jos mä aloitan, niin
Kyllä siinä lähtökohta on tietenkin se, että sillä kuluttajalla on niin kuin edellytykset tehdä niitä valintoja niin kuin mahdollisimman, sanotaan, helposti. Se esimerkiksi tarkoittaa kaupunkialueella sitä, että on joukko, liikenne toimiva, on pyöräteitä, mahdollisuus käyttää kevyttä liikennettä sen sijaan, että valitsee auton. Ja se on yksi esimerkki siitä, että on se, tavallaan niin kuin se infra kunnossa, että se on helppo tehdä. Ja esimerkiksi sähköautoilu pitkällä juoksulla tarkoittaa sitä, että meillä on latausasemia ja niin edespäin. Mutta kyllä tässä niin kuin se iso juttu kuitenkin on, että tuolla pääkopassa pitäisi tapahtua semmoinen tietynlainen muutos, arvovalinta ikään kuin, että hakee myös aktiivisesti niitä mahdollisuuksia. Mutta tämä on vähän niin kuin siinä mielessä semmoinen yhteispeli, että on sitten kaupunki tai valtio tai mikä vaan, niin pyrkii luomaan sen ikään kuin tilanteen sellaiseksi, että tämä uusi teknologia pystytään ottaa helposti käyttöön ja se infrastruktuuri on sellainen myös, että se tukee sitä käyttöönottoa. Niin nyt toistaiseksi suomalaisten kulutus on sillä tasolla, että jos kaikki maailmassa kuluttaisiin kuin suomalaiset, niin tarvittaisiin noin 4 maapallon luonnonvarat. Taisi just mennä se päivämäärä ohjelma. Joo, Suomen tämän vuoden ylikulutuspäivä meni tuossa maaliskuun lopulla. Onko vielä kulutusvalintoihin? Ei oikeastaan mitään lisättävää omalta osaltani. Ehkä mä otan tämän ravintopuolen, mikä on ollut esillä, ja Juha koskettaa nimenomaan, niin kun siirtyminen tähän kasvispainotteiseen ravintoon on kuitenkin se yksi globaali keskeinen, se oli itse asiassa IPCC-raportissa niin keskeisin tämmöinen kulutusalue, missä voitaisiin saada suurin päästövähennyspotentiaali aikaiseksi. Ja siinähän on aika keskeinen juttu tämä tämmöinen sosiokulttuurinen ikään kuin ympäristö, missä se kuluttaja elää, koska on tietty kulttuuri, joka sitten esimerkiksi suosii lihansyötiä, niin kuin tiedetään Etelä-Ranskassa, niin siellä on pihvit aika niin kuin perinteinen tapa hoitaa. Eli tämä on siinä mielessä niin kuin ehkä kaikkein hankalimpia alueita tässä kulutustapojen muutoksissa, koska se on niin kuin syvällä siinä ikään kuin siinä kulttuurissa, missä eletään. Ja siinä ei ole semmoista teknologiavalintaa. Kun mennään esimerkiksi liikkumiseen tai asumiseen, niin meillä on teknologia, joka pystyy tekemään aika paljon kuluttajan puolesta. Tämä on puhtaasti tämmöinen niin kuin valintakysymys, arvokysymys, joka Suomessakin on paljon herättänyt keskusteluja, mutta tämä on enemmän se, että pitäisi tapahtua täällä päässä ikään kuin tämmöinen arvomuutos. No yksi asia, mistä me ei ole puhuttu vielä ollenkaan, on energia, mikä nyt on kuitenkin se energiantuotanto on se suurin päästölähde. Miten teidän näkökulmasta, onko se jo hahmotettavissa se Suomen kestävä energiajärjestelmä, onko se jo näköpiirissä? Et nythän ainakin esimerkiksi tuulivoiman ja aurinkovoiman hinnat on laskenut merkittävästi globaalisti, ja Suomessakin se tuulivoiman rakentaminen on aika kovassa vauhdissa, mutta että ollaanko sitä kohti menossa? No, sanotaan näin, että jos energiateollisuutta on uskomista ja miksei uskoisi, niin meillähän on tässä tämän vuosikymmenen aikana semmoinen tilanne, että sähköntuotannon päästöt tipahtaa jopa 90% 2030 mennessä. Ja siis 90% vielä tästä? Siis tuossa 2019 tasosta. Ja sitten niin kuin kaukolämmön tuotannossa jopa 80%. Eli tältä osin, jos nämä suunnitelmat menee näin, niin ollaan kyllä aika hyvässä niin kuin matkassa. Mutta sitten pitää muistaa, että Suomessa energiakulutus koostuu myös aika paljon siitä, että mitä meidän teollisuus käyttää. Ja sitten jos ajattelee asumista, me ollaan aika kylmässä ilmastossa, vaikka me ollaan aika hyvin kuitenkin nämä rakennukset tehty energiatehokkaaksi. Meidän rakennukset kuluttaa erittäin paljon energiaa. Ja tässä muutoksessa on sellainen tilanne, että puhdasta energiaa ei riitä sitten loppujen lopuksi kovin hyvin. Eli se systeemitason muutos olisi aina parempi, mitä vähemmän me käytetään energiaa samaan aikaan, kun se energiatuotanto niin, puhdistuu. Niin, että se lisääntyvä kulutus tavallaan syö sen kaiken uuden uusiutuvan. Ja sen takia niin kuin esimerkiksi asuntojen energiatehokkuus on äärimmäisen tärkeää. Sillä vaikutetaan niin kuin välillisesti siihen, että joku saa sitä puhdasta energiaa enemmän. Onko Leena kaupungeissa herätty tähän, että osattaisiin rakentaa paremmin?
No, kyllähän tietysti nyt on, niin kuin, on tullut näitä niin kuin vaatimuksia, on tullut ne eri niin kuin energiankäyttösertifikaatti, mikä se nyt on, on nimeltään niin kuin on tullut. Että kyllä mä sanoisin niin, että joo, että kyllähän ne vanhat rakennukset pätee edelleen se, että lämpö karkaa harakoille. Että sehän sitten kun talot vuotaa, niin silloinhan se menee oikeasti hukkaan, sit mikä siinä on. Kyllä mä sanoisin, niin kuin, että on nykyään niin kuin rakennetaan, pystytään rakentamaan paremmin. Ja sitten tietysti, mikä myöskin alkaa nykyään olemaan, niin on tietysti just, no se mikä on niin kuin negatiivisena, minkä mä nostinkin esiin, oli tietysti se, että kun kesät lämpenee, niin meillä tietysti energiankäyttö myös kesällä kasvaa, koska ilmastointikoneet kasvaa. Niiden määrä on nyt jo viimeisen muutaman kesän jälkeen, viime kesä oli aika kuuma esimerkiksi, ja pari vuotta aikaisemmin oli samanlainen kuuma kesä, niin ne kasvaa. Ja tietysti se, mitä nyt myöskin ainakin, en osaa nyt sanoa, mutta että Helsingissähän on alkanut tulemaan taloja, mitkä niin kuin käyttää kaukoviilennystä, mikä on myöskin ihan mielenkiintoinen ratkaisu sitten niin kuin tässä. Eli sitä kylmää johdetaankin näitä kaukolämpöputkia pitkin sitten? Joo. Ja se on varmasti kasvussa siis tällä hetkellä. Ja voisi kuvitella, että se on energiatehokkaampi tapa kuin se, että jokaisella on oma ilmastointilaite. Käsittääkseni täytyy myöntää, että en ole alan asiantuntija. Varmaan siihenkin liittyy omat hankaluutensa ja muuta, mutta kuulostaa siltä, että parempi se varmasti keskitetysti kuin jokaisella on omansa. Ei, kello alkaa olla sen verran, että aletaan siirtyä kohti keskustelun kolmatta osuutta. Ja siinä meillä on tarkoitus maalata kuvaa Suomesta vuonna 2030. Tervetuloa Helsingin yliopiston tiedekulman pinnalla ohjelmaan ja ilmastopaneeli IPCC:n raporttia koskevaan keskusteluun ja sen kolmanteen ja viimeiseen osioon. Tässä me yritetään katsoa tulevaisuuteen niin konkreettisesti kuin suinkin mahdollista. Mukana keskustelemassa on professori Jyri Seppälä Suomen ympäristökeskuksesta. Kiitos. Leena Järvi Helsingin yliopistosta ja Juha Helenius myös Helsingin yliopistosta. Tässä olisi nyt tavoitteena hahmottaa sitä, että kaiken tämän tiedon valossa, mistä me nyt tässä ollaan puhuttu, ja tuon IPCC eilen julkaistun raportinkin tiedon valossa ja niiden vaatimusten valossa, mitä se asettaa, niin miltä näyttää elämä Suomessa vuonna 2030, eli ihan kohta? Et minkälaista on se elämä, missä niin kuin suomalaistenkin elintapa mahtuisi jälleen tämän yhden planeetan rajoihin? Mä ajattelin, että voitaisiin aloittaa sinusta, Juha, koska teillä on Hyvinkäällä menossa tällainen koe, jossa tavallaan katsotaan tulevaisuuden ruokajärjestelmää ihan sieltä pellosta tavallaan kaupan hyllylle ja lautaselle asti. Ja mitä tuossa ennen tätä keskustelua mulle kerroit, niin se tuntuu toimivan aika hyvin, että se on järjestelmä, jossa kaikki energia ja lannoitteet saadaan tuotettua siellä paikan päällä niistä luonnollisista tuotteista, mitä siihen maatalouteen liittyy, eikä fossiilisia polttoaineita tai lannoitteita tarvita, mikä kuulostaa tietysti aika hyvältä tässä tilanteessa nyt varsinkin, kun Venäjä sotii tuolla Ukrainassa ja niistä riippuvuuksista haluttaisiin eroa. Ja vielä samalla maaperän hiilivarastokin kasvaa, eli kerrotko, miten tämä ihme on toteutettu? No, ensinnäkin siellä tarvittiin tämmöisiä pioneerihenkisiä viljelijöitä joukko. Puhutaan tämmöisestä Paloburon agroekologisesta symbioosista, jos joku haluaa googlata sen, niin löytyy. Eli siellä on muutama maatila, jotka tekee yhdessä. Sitten siellä he on perustanut energiayhtiön yhdessä paikallisen verkkoyhtiön kanssa bioenergiaan tuotantoon ja tuottavat elintarvikkeita. Sinne piti alun perin, siis jo ajat sitten, tulla myös leipomo tämmöisen teollisen ekologian, niin kuin teollisen symbioosin mielessä, jossa siis niin kuin yhden toimijan jäte on toisen resurssia ja niin edespäin, ja energiatehokkaasti toimitaan näin. Nyt siinä on ilmeisesti tulossa toivottavasti panimo, että se on vähän vaihtunut, mutta se konsepti kuitenkin on niin kuin olemassa, ja se on kyllä saanut kansainvälisestikin paljon huomiota. Siinä vaan jotenkin sattu menee kaikki niin kuin hyvin yhteen, eli me niin kuin, tai mitenkään kovin uusi idea, että tyyppilannoite voidaan tuottaa myös typpeä sitovilla kasveilla, eli ei tarvita sitä teollista prosessia, joka vie käyttää raaka-aineena maakaasua ja vaatii hyvin paljon sähköenergiaa, jolloin se, niin kun, jos ei se ole puhdasta sähköä, niin siitäkin syntyy paljon. Eli käytetään palkokasveja tai apilaa, jotka sitoo ilmasta. Ja se on niin sanottu viherlannoitusmenetelmä ollut, mutta meidän systeemissä se biomassa korjataan niin kun sinne biokaasu tuotantoon. Siellä toimii siellä Paloporolla tämmöinen
3000 tonnin nurmituoretonnin biokaasulaitos hyvinkin luotettavasti on toiminut. Mäkin itse ajan biokaasuautolla ja olen siellä kerran tankannut, se on vähän kaukana missä nyt asun, mutta kun siellä on liikkunut. Ja nimenomaan ajan siis maatilabiokaasulla. Mutta tähän samaan hengenvetoon sanon, että kun se nurmibiomassa saadaan siihen biokaasureaktoriin, niin sen konseptin ensisijainen ajatus on se, että tämä ruoantuotanto, siis tämmöinen huoltovarmuuden kalta keskeinen toiminto, niin kuin perustus tämän ruokaketjun omiin biomassoihin, niistä tuotettavaan bioenergiaan. Ja niin kuin mä itse symppaan niitä ajatuksia, joissa ajatellaan, että se tulevaisuuden kestävä energiahuolto on tämmöistä hajautettua ja niin kuin, ehkä niin kuin tavallaan tapaus, mä en oikein tykkää sanasta sektori, kun mä näen, että on hirveästi sektorirajat ylittävää yhteistyömuodosta, mutta sanotaan nyt, että ruokasektorin niin kuin tulisi ajatella se niin, että ne olisivat, että he niin kuin yhdessä hoitaa sen kestävän energian, ja se voisi perustua sen ketjun omiin biomassoihin. Eli käytännössäkö siis siinä tapahtuu niin, että siellä pellolla viljellään nyt vaikka apilaa, joka sitoo sitä typpeä, ja sitten se apilan biomassa käytetään siellä biokaasureaktorissa, jossa tuotetaan sitä biokaasua. Kyllä. Ja sillä kaasulla, kun sitten toimii nämä pellolla kulkevat traktorit ja kaikki muukin, mitä siellä... Siinä on teknologinen pullonkaula, että joo, traktorit ei vielä kulje, se pitäisi nesteyttää. Vois kulkea. Että se on vähän niin kuin laskennallinen se nyt sitten. Siinä saadaan suuri päästösäästö, jos ajatellaan, että se tuotettu biokaasu korvaa fossiilista. Ja se tässä meidän pilotti, tässä Palopuron makroekologinen symbioositapauksessa, siis se tuotetun biokaasun energiasisältö kattaa sen symbioosin, eli sen niiden maatilojen ja sen elintarvikejalostuksen energiatarpeen, ja sitten siitä jää vielä noin puolet yli. Ja mä laskin, että se on vähän niin kuin klubikannen askiin laskettu, kun kerran tuli puhetta jonkun kanssa, joka halusi tietää, että se olisi noin 6 terawattituntia, mitä saataisiin vuodessa sillä systeemillä, ja se riittäisi tosi pitkälle tähän ruokasektoriin. Niin koko maassa, jos tämä skaalattaisiin. Niin. Ja tuntuuko teistä nyt tässä vaiheessa siltä, että tollainen systeemi, missä tosiaan niin kuin ne maatalouden tarvitsema energia, mikä nykyään on saatu fossiilisista, niin tuotettaisikin näillä ihan biotuotteilla, sen pellon omilla tuotteilla niin sanotusti, niin onko tämmöinen systeemi skaalattavissa koko Suomeen? No se vaatisi kyllä teknologiaa kehittämistä vielä, että se olisi huoltovarma ja ne toimijat voisivat niin luottaa siihen. Ja myös ehkä niin kuin jonkinlaista verkostomaista systeemiä, että nytkin tämäkin laitos se ei johda sitä kaasua, mihinkä sitä myydään sieltä. Siellä on tankkausasema siinä tilanteisen symbioosin yhteydessä. Mutta että tätä pitäisi niin kuin pitkälle kehittää. Yksi pilotti ei vielä todista, että se systeeminä olisi toimiva. Mutta mä niin kuin haluan tulla siihen, että vielä kun taisit mainitakin, että kun se massa on sitä pellolta tuotettu, niin se typpihän säilyy sen biokaasun tuotannon jälkeen siinä massassa ja ne muut ravinteet. Ja siitä saadaan tutkimusten mukaan, ei ainoastaan meidänkin tutkimusten mukaan, tätä kuuluisaa karjanlantaa parempaa lannoitta. Se toimii lannoitteena vielä paremmin. Ja sitten on se etu siihen vanhanaikaiseen viherlannoitukseen verrattuna, että voidaan se massa sieltä biokaasu sen mädättämön, sen laitoksen säiliöstä viedä sitten niille lohkoille, jotka sen tarvii, esimerkiksi viljalohkoille. Siinä siis toteutuu kierrätys, bioenergiaomavaraisuus, huomattavat päästösäästöt sekä sen nurmen takia tämmöinen viljavuuden ylläpito, multavuuden ylläpito ja hiilen sidonta peltomaihin. Eli se on niin kuin hirveän monella tavalla houkutteleva konsepti. Ja no, nyt meidän ryhmä on oikeastaan ainoa, joka on sitä oikein perusteellisesti selvittänyt ja kirjoittanut siitä tieteellisiä julkaisuja, ja kohta väitöskirjakin tulee elokuussa. Olisi kiva, jos muutkin tarttuisi ja oikein tarttuisi siihen niin kuin terrierisukkaan ja ravistelisi ja katsoisi, että onko tässä ideaa. Nyt pitää katsoa kello, me ehkä pari minuuttia mennään yli, jos ei siellä ei kulma haittaa. Niin onko Leenalla ja Jyrillä sanottavaa tähän, että tuossa oli monia tavallaan sellaisia piirteitä, mitä varmaan tulevaisuuden kestävässä elämässä on, että jotenkin saadaan resurssit kiertämään ja hyödynnetään enemmän luonnon omia prosesseja, eikä niin paljon tavallaan sellaista teollista lähestymistapaa. Miltä tuo teidän korviin kuulosti ja onko jotain vastaavia piirteitä muissa
kestävissä järjestelmissä Suomessa tulevaisuudessa? No. Niin, mä voisin vaikka sanoa nopeasti kaupunkien osalta, että kyllä mä näen niin kuin samaa piirrettä siellä mahdollisena, että mitä mä itse niin kuin just on se, että yhdyskuntajätteen hyödyntäminen just vaikka niin kuin kaupunkialueilla maanviljelyssä tai viheralueen rakentamisessa, sieltä tulee ruokaa, minkä ihmiset syö, että siitähän muodostuu jo tämmöinen niin kuin, no, kiertotalousaspekti niin kuin kaupunkiskaalassa. Eli että kaupungissakin voisi jätteitä hyödyntää vielä paremmin? Joo, kyllä. Joo, mä olen samaa mieltä, että tämä on tämmöinen kiertotalouskonsepti ja on varmasti tulevaisuutta. Se on resurssiviisasta, se on nykypäivänä yksi haaste, miten se saadaan aikaiseksi nopeasti. Mutta tähän kuuluu tähän kiertotalouskonseptiin myös se, että se energia, joka kuitenkin tarvitaan siihen systeemiin, se tuotetaan puhtaasti. Ja itse mä näen, kun tässä puhuttiin 2030, miltä se näyttää, niin mä näen, että meillä on rutkasti enemmän tuulivoimaa, koska se on tällä hetkellä niin kuin kaikkein halvin tapa tuottaa sitä energiaa, mutta myös Suomessa on noita aurinkovoimaloita tosi paljon. Ja kaiken kaikkiaan niin kuin liikkuminen, asuminen, ruoka ja myöskin ne tavarat, mitä me kulutamme, niin kaikki ovat puhtaampia. Ja toivon mukaan 2030 me olemme edelleen maailman onnellisin kansa. Sitä sopii toivoa. Hei, tuohon onnellisuuteen liittyen voisin kysyä vielä viimeisen kysymyksen. Esimerkiksi meidän talousministeri Annika Saarikko varoitti tuossa äsken, että pitää nyt varautua siihen, että elintaso laskee liittyen siihen, että muun muassa ruoan hinta nousee ja moni asia kallistuu tässä sodan oloissa ja kun näitä ilmastovaatimuksiakin on. Mutta jos ajatellaan nyt tuonne vähän pidemmälle tulevaisuuteen ja vaikka sinne vuoteen 2030, niin mitä te ajattelette, että tarkoittaako välttämättä tällainen kestävä elämä oikeastaan elintason laskua? Vai voidaanko siitä saada jotain uutta hyvää tilalle, jos Leena vaikka aloittaa? Joo, tai niin kuin ehkä se on just se, mistä sä puhuit, Jyri, että mielentilan muutos, että mitä me mielletään, niin kuin, mitä me ajatellaan, että niin kuin hyvänä elämänä. Et mun mielestä just se, että päätetään vaikka, että ostetaan vähemmän, siitä on tutkimuksia, mitä on kuullut ihmisiltä, että kun ne tekee vaikka sen, että päätän olla ostamatta, kuluttamatta ja rahaa vaikka vaatteisiin, tai niin kuin, no, ruokaa nyt on pakko ostaa tietysti, mutta vaikka niin kuin kulutustuotteita tai vaatteita tai muuta, niin niistä tulee itse onnellisempia, kun ne joudu miettimään, että täytyy lähteä kaupoille tekemään. Niin. Sama homma pyöräily, että jos sä vähennät autoilla ja pyöräilet enemmän, niin kyllähän siitä tulee tosi hyvä olotila. Siis niin kuin se on ihanaa nähdä niin kuin ympärillensä ja saa arkin hyötyliikunnan siinä samassa. Et ei se ole vaan niin kuin elintason laskemista, vaan aina jotain tulee tilalle myös. Varmaan tässä on niin kuin todella niin kuin tämmöinen sosiokulttuurisen muutoksen paikka ja mahdollisuus, jossa sitten niin kuin se, kuinka koetaan, mistä se hyvinvointi koetaan, että se kumpuaa. Että se ei varmaankaan enää niin paljon kumpuaisi sen tyyppistä kulutuksesta, mitä ehkä niin kuin 80-luvulta alkaen opittiin. Ehkä vähän niin kuin ylilyönti tuli siinä, että jopa jossakin törmäsin hiljattain semmoiseen keskusteluun, jossa pohdittiin sitä, että 70-luvulla tietysti muistot kultautuvat ajan myötä, mutta että ihmiset koki, että ne onnellisuuden edellytykset oli sillä elintasolla jo siellä. Että kaikki tarvittava. Niin, että pitää olla tietysti ne tietyt perusasiat kunnossa. Terveydestä täytyy olla mahdollista huolehtia, täytyy olla ruokaa, lämpöä, pitää olla rakkautta, pitää olla sillä lailla hyvä olla. Mutta että se ei välttämättä ole sitä, että saa sitten viimeisen päälle sen, niin kuin sen kuluttaa. Oliko Jyrinä vielä tähän? No mä sanoisin, että COVID jo ikään kuin opetti meidät suhtautumaan asioita uudella tavalla. Nyt me ollaan uuden haasteen edessä. On todellakin tulossa kalliimmat raaka-aineet, polttoaineet. Mutta niin kuin sanottu, niin se ei tarkoita sitä, että sanotaan perinteisellä mittarilla voi aina, että elintaso laskee, mutta ei välttämättä ollenkaan, että miten ihminen sitten kokee sen oman elämän, sanotaan, mielekkyyden. Päinvastoin ehkä toivoisin ainakin näin, että nämä muuttuneet tilanteet on myöskin opettanut ihmisiä ymmärtämään, mikä tässä elämässä on arvokasta ja tärkeää. Ja se ei suinkaan ole se, että kulutetaan ihan mahdottomasti. Näillä sanoilla lähdemme kohti kestävämpää ja terveellisempää ja toivon mukaan jossain vaiheessa yhden planeetan kokoista elämää. Kiitos keskustelijoille. Tämän keskustelun tallenne löytyy myöhemmin Tiedekulman YouTube-kanavalta.
podcast-sovelluksista ja myös Hesarin verkkosivuilta. Ja siellä Hesarin verkkosivuilla jatkuu tietenkin ilmasto- ja ympäristöteemojen entistä tiiviimpi seuranta myöskin näissä sodan oloissa. Seuraava Pinnalla-ohjelma on toukokuussa. Lisätietoja siitä löytyy myöhemmin osoitteesta tiedekulma.fi, mutta nyt kiitos seurasta ja hyvää tiistain jatkoa kaikille. Kiitos.